Moi, tervetuloa takaisin Kauneustupen kanavalle. Mä oon Makey Baby Niina. Ja mä ajattelin, että tänään tehdään pikkasen erilaista videota. Mä näytän teille mun suosikki meikki kauneus Instagram-tilejä, jotta tekin pääsette seuraamaan sellaisia. Ja tätä välttämättä ette ole sieltä vielä löytänyt. Okei, eli aloitetaan. Mä mainitsen ensimmäiseksi Makey Baby-tilin. Jep. Kyllä. Eli mun Instagram-tili, mä yritän pitää sen tosi kauniina. Kauniina, paljon meikkiä, paljon niin kuin meikki-selfieitä, että näkee vähän niin kuin päivittäistä meikki-juttua, mutta sitten myös niin kuin uutuusmeikki-tuotteita. Eli mä yritän saada mahdollisimman semmoisen niin kuin vaaleen, nätin näköisen kanavan tai feedin siitä. Joten kannattaa käydä tutustumassa siihen. Eli se on Makey Baby. Ja nämä tosiaan ei ole missään niin kuin paremmuusjärjestyksessä. Että nämä vaan on vaan niin kuin otettu esille tuolta noin. Niin ei kannata ajatella sitten niin kuin mitään järjestystä näille. Vaikka mä olinkin ensimmäinen. Joo, eli siis seuraava on Iida Monikas. Iida on meikki-artisti täältä ihan niin kuin Helsingistä. Ja sen Instagram feedi on vaan niin kaunis. Se tekee aivan ihania glitterisiä silmämeikkejä, se käyttää ihanasti väriä. Ja siis, jos te käytte katsomassa, niin se sen Instagram-kanava on vaan niin kaunis. Et kannattaa ehdottomasti seurata Iida Monikasta. Sitten on Maana ja Maanalla on kaksi Instagramia. Toinen on vähän semmoinen niin kuin tavallista elämää ja näin, ja lifestyle ja tällaista. Ja sitten on tää, minkä nimi on Mua Maano. Ja Maanohan osaa meikata ihan järkyttävän kauniita meikkejä, siis todella kauniita meikkejä. Viime aikoina ihan kauheasti ollut väriä, mikä on tosi upean näköistä. Ja siellä on tosiaan justiinsa niin kuin muutamiakin otoksia niistä meikkiluukkeista, mitä se on tehnyt. Ja ne on kaikki tosi kauniita ja mä toivon, että mä joku päivä saisin tehdä pisamia samalla tavalla kuin Maana. Sitten meillä on Iida alaviiva Elina. Ja Iida Elina on oikealta nimeltänsä Iida Ekman. Hän on meikkitaiteilija, aivan mahtava työssänsä. Niin luovia noisen meikit, että niin kuin vaan kateellisena itse katsoa, että voi kun mäkin voisin tehdä jotain yhtä kaunista. Wow. Ja mä aion yrittää myöskin, että katsotaan. Ja Iida on sellainen henkilö, kenen tää Instagram-tili on tosiaan tosi paljon täynnä väriä. Iidalla on tosi ihana tyyli tehdä kulmakarvat silleen, että ne on vähän niin kuin viivoilla tehty semmosiksi, ei nyt höyhenmaisiksi, mutta tosi kauniiksi. Käyttää paljon eyelineria, mikä on niin kuin munkin sydämen niin kuin lähellä. Niin. Ja Iidalta mä tosiaan opin yhdessä nyksin masterclassissa käyttämään niitä Liquid Suede huuli, niin kuin nyksin Liquid Suede huulilakkoja. Niin eyeliner-tuuleilla ja muilla niin kuin laittamaan mitä tahansa semmoista upeata, luovaa, värikästä kasvoja, siis wow. Okei, mennään eteenpäin. Sitten meillä on semmoinen Instagram-tili kuin Makey Makeup. Ja se on Lauran tili ja se näyttää kans niin mahtavalta. Todella niin kuin kans tämmösiä Luovia meikkiluukkeja, käytetään glitteriä, käytetään kristalleja, hetkinen, menen sanoa glitteri uudestaan, mitä mä tarkoitan? Shimmereitä, värejä, käytetään tosi paljon kaikkia värejä, se on aivan upean näköinen tili ja ehdottomasti kannattaa mennä sitä seuraamaan. Sitten meillä on Melina Savela ja Melinahan on meidän kauneustupelainen ja Melinan tilillä näkyy tosi paljon, se on justiinsa valmistunut meikki-artistiksi ja tosiaan sen Instagram on täynnä niin kuin työ,
melkein kuin työportfoliota, eli siellä on tosi paljon näitä töitä, mitä se on tehnyt. Näyttää tosi upealta, kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa. Ne on ehkä semmosia hillitympiä, mutta superkauniita. Eli siitä saa tosi ihania semmosia niin kuin vähän arkisempia meikkiluukkiä, inspiraatioita. Sitten meillä on Maria Aleksandran. Sanoinko minä sen oikein? Sanoin. Ja tosiaan nyt viime aikoina, mä oon siis Maria Aleksandraa seurannut jonkun aikaa jo, ja sillä on nyt viime aikoina tullut ihan järkyttävän paljon kaikkea ihanaa huulimeikkiluukkeja, silmämeikkiluukkeja, se on niin, kuin niin täynnä kaunista meikkiä se Marian tili, että ehdottomasti kannattaa käydä katsomassa, jos tykkää semmoisesta niin kuin värikkäästä, mutta myöskin siellä on niitä semmoisia tummia sävyjä, tosi upean näköinen Instagram-fiidi. Sitten on meidän kauneustupen Aino. Ainolla on tosiaan paljon niinku tämmöistä muotiin liittyvää, mutta sitten sillä on myöskin kauneuteen, meikkiin. Eli tämä on sitten semmoinen, missä on pikkasen kaikenlaista. Eli ei ole täysin meikkitili, vaan sieltä löytyy kaikkea upeata niinku muotia, kissoja, huiveja ja sitten tietysti niinku meikkejä. Kyllä. Eli kannattaa käydä seuraamassa Aino Viinikkaa. Sitten meillä on Jenni Janas, ja Jenni on myöskin kauneustupelainen. Jenniltä löytyy tosi ihania, Jenni on myöskin meikkiartisti, löytyy todella ihania meikkiluukkeja, semmosia, mitä pystyy niin kuin käyttämään semmoisessa päivittäisessä hommassa. Jennillä on myös blogi, missä on tosi paljon kauniita kuvia. Mä itse tykkään Jennin Instagram-feedistä tosi paljon, että sillä on kiva semmoinen sekoitus tapahtumia ja meikkiä ja pikkasen semmoista niin kuin lifestylea. Siinä on tosi kaunis fiili. Kannattaa käydä katsomassa. Sitten meillä on Katsko K. Ja Katja, vai Kati? Kati, joo. Kati on tosiaan töissä Kiksissä ja sen näkee noista meikkiluokeista. Se luo ihanan värikkäitä, semmoisia niin kuin normaalipäivään tosi nätisti sopivia luukkeja. Myöskin sitten ei pelkästään silmillä, mutta myöskin huulilla näkyy tosi nättiä luukkia. Ja kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa ja tilaamassa, jos te tykkäätte väreistä. Sitten meillä on sellainen Instagram-tili kuin Irina Arvokas. Ja Irina on tosiaan meikkiartisti ja blokkaaja. Tosi kauniita meikkiluukkeja, näkyy enemmän niin kuin kokonaamaa kuin ehkä pelkästään niin kuin silmä- tai huulimeikkejä. Ja se on tosi kiva siinä mielessä, että niin paljon kuin mä inspiroidunkin pelkästään niin kuin silmäkuvista tai tämmöisistä, niin mä todella inspiroidun siitä, että näkee sen niin kuin pohjan ja poskipunan ja kulmat ja huulet ja kaikki tällaiset, niin näyttää tosi kivalta. Ja tosiaan siellä on paljon niin kuin esimerkiksi huulipunasvatseja ja joo, todellakin niin kuin nätin näköinen Instagram, eli kannattaa käydä katsomassa. Eli sitten meillä on viimeisenä sellainen Instagram-tili kuin Ninski. Siis Niinalla on niin kauniita meikkejä, kauheasti väriä, kauhean niin kuin hurjan luova ihminen. Ja sitten tietty, että kun näkyy glitteriä, niin se on niin kuin aivan niin kuin shoe in mun kohdalla. Ja sitten se tekee tosi ihanaa semmoista niin kuin piste pilkku taidetta kasvoillansa, tosi upean näköistä. Ja Nina on tosiaan meikkiartistiksi opiskelee, niin varmaan nähdään niin kuin tulevaisuudessakin tosi paljon ihanaa sieltä. Ja nyt kun mä oon tän sanonut, niin ehdottomasti käykää katsomassa Kauneustupen Instagram, ja sieltä te löydätte tosiaan kaikki meidät Kauneustupen omat tytöt. Meillä on kaikilla Instagram, jotkut päivittää vähän enemmän kuin toiset, ja kannattaa käydä ehdottomasti katsomassa. Ja oikein ihana, että sä katsoit tämän videon. Toivottavasti te tykkäsitte tällaisesta, mikä on pikkasen erilainen, eikä semmoinen meikkitutoriaali. Okei, ja mä olin Niina, eli se meikkibaby. Ja oikein paljon kiitoksia, että katsoit. Ja nähdään mun kanavalla, nähdään Kauneustupen kanavalla. Kauneustupen kanavalla joka perjantai, mun kanavalla joka viikonloppu.
I'm back. Okei. Oikein ihanaa pääsiäisviikonloppua. Pitäkää hauskaa Instagramissa. Kaikki tilit on tuolla alhaalla. Jep. Eli sieltä voi vaan klik klik ja pääsette sinne, minne minä teitä ohjastan. Okei. Olipas outo lopetus. Mitä jos vaan niinku silleen... Moi moi!